Niitä voi olla kaksi. On näppärää. Ei vittu, tuo tulee tän. Oh. Tarvi.
On siinä joku. Täällä. Jäi. Jäi. Mä heitän naatisi, oltava. Joo, heitä vaan. Tossa se on. Jäi vissiin. Joo. Se vittu on hyvä. Kolmesta tultiin. Hetkonen. Päällä vai? Tapaanko mä sen? No niin. Siis toi rohkea naatti. mies tuli haastaa. Mä ajattelin, että vai Mitä vittu? Ville. Siellä enää Siellä on. yksi. On täällä yksi paska. Mä pistän Olde. Oi, tuu pois! Tuu pois! Tuu pois! Tuu pois! Mä en heitä enää yhtäkään naahtaa. Mä heitän yhden vielä. Heitä vaan. Missä se on? Siellä se istuu se jätkä. Mä tuun alas tästä. Tuu Vähän riskillä. portaat alas vaan. Siis Mä tein jo oman huonon päätöksen. Mä oh! Ei oo mahdollinen. Mä kuulen jonkun. Markkeri suunta. Joo, mä kuulen. Mä tipuin alas. Joo. Se puskee. Jäi. Siellä on toinen. Molemmat jäi. Nice. Niin joo. Niin tolleenkin pystyy tekemään, joo. Mitä se tekee? Leave me alone. Oh. Kakkosen naatti. Se on tossa portaissa. What you say? Leave me alone, please. Okay, leave. I don't shoot, bro. Toinen ehkä. Joo. Toinen. Jäi. Hyvä. Vitu hyvä. Se on vähän riski, jos joku on siellä. Pitäisikö varmaan heittää naatti tuohon kolmoseen. Niin.
Mä käyn heittää naatiot, ei tuu pihan. Joo, mä tuon tähän. Oh, löi vittu maata. Oho, älä siihen mene makoille. Meni. Oi! Se tuli... Okei. Okei. Joo, tuolla kakkosessa on kävejä. Mä uskon, että siellä ei oo pelaaja ollenkaan. No mä menen työstää sen. Joo, me työstä. Oi vittu! Oliko sillä pelaaja kuin muu? Oli! Ei oo vittu. Ei oo pelaajia. On kyllä tuntunut aika hyvältä tämä hiirimatto. En oo vielä tarkkuvissa päässyt kokeilemaan. Noniin. Miten tuo ei Menikö hajonnut? hiirimatolle? Ei mennyt. Ei mennyt, mutta miten tuo ei hajonnut, kun mä pyyhin tästä roskia. Mulla oli tosi kahvi. Mä ottin niin silleen siitä. Joo. Joo, hyvä hiirimatto. Vähän raskia tuo se sittenkin liisi. Otetaan tää äijäkö. Oh. Jäi. Hyvä. Elikkä mä voin oikeastaan dropata tää RPDn. Tässä on mulla enää 5 kutia, joten no, tulin tää siihen. Joo, ota tämän pyssy, mikä tällä jätkellä on. Oi, mitä? Oi! Ja helvetti. Mitä? Mä näen sen. Mennään. Jop. Atas. Jäi. Jäi. Mitä ihmettä? Mutta olin vähän bullshitkeä se kyllä. Tapoin taas yhden. Passin. Jäi. Joo, mä tuun takaisin sinne. On Joo. tässä. Mä katon tästä puskasta, että mitä tällä on mulla. Oi! Se haluaa tommosen jölli. Sitten heitän tommosen pienemmän naatin perään. Pienempi naatti vittu pusi. Tulee Oho. kräkki tulee se Oi! naatti. Oi, oli aika lähellä. Oliko? Joo, ei se... Aika pikka residentaal. Joo. Selvä. Se on kiva, kun ne käyttää sähkökivellä. Joni! Tulee 2 rikiä, ota täältä nyt jotakin. Ota jompikumpi näistä rikeistä. Nää rikit on aivan umpitäynnä luuttia. Mitä mä otan? Searchataan nää rikit nopee, että... Tieto. Sammu kymiin. Mä kuulin. Täältä tuli.
On siellä joku. Miau. On, joo. Kyllä mä olin oikeas. Miau. Jäikö? Yeah, nice cheese, buddy. Boyfriend's Meow. at home. Miau. Jos näyttämään Ai kooda. näkee sitä aika paljon. Miau miau. Meow meow. Miau. Hei, olta oveen, niin mä käyn tän naatin sisään. Miau. Mä katson tää ikkunaa tällä hetkellä. Se tulee tonne ikkunaan varmasti. Miau miau. Aika kuoli. pirun hyvä. Se kuoli. Naatti. Se kuoli. Miau. Se oli niinkö... Mä luutin näitä jätkiä tästä. Ready sisällä jotakin. Jäi. Se oli PMC. Oli PMC, jep. Resepti. Juu. Ota mä prepay. Ja plääni sulla tässä. Tossa se on päällä. Ota... Me holtaa, mä otan naatin käteen. Ui vittu! Seppäs alas! Päkkävä. Siinä se on. Jäi. Juoksee Redistä puski pihalle. En tiedä jäikö. Aivan Ei. resepti on niin suunta, eikä resepti niinku parkki. Levittää mustalle. Tää on hirveesti kommit. Ammuin sitä päähän vissiin, en oo ihan varma. Joo, jäis. Tuli ylös. Jäi. Hyvä. Onko toista? En tiedä. Hengissä. Joo. Jäi. Toinen jäi. Toinenkin jäi. Mitä? Halo? Chatti? Onko chatti hereillä? Mitä tapahtui? Mitä tapahtui? Katoinko sä mun liveä? Mitä? Jäi. Se oli vitun loadedi PMC. Toi oli se, kenet mä näin alun perin. Joo, vitun loadedi. Mä otan vähän tänne teltalle päin. Siitä oli... Tossa oli jätkät, ette huomannut sitä. Morjens! Vittu siinäkin oli yksi. Vitu jätkät. Saatana makooni puskasa. Hei, mä näen sen poikaystävä. Jäi. Jäi. Hyvä. Puskeita tonne kyllä. On mulla Vittu, tommonen ehkä jopa. Mutta se ei oo kyllä niin, Fountain se, Radio. se, että saaks sä mahtuu se sun tässä. Joksei kun Aa. tässä tarvepääri. 2. Ei oo. Mitä vittu? Ai vittu. Oho. Vittu, saanko mä koittaa olla, että osunko mä sun? Ah. Ah. Se on vissiin siellä vielä. On se jossakin. Se Nää on siellä ihan re... autoextractillä. Nää on ihan tas. Ei se kuole. Kumpi sä oot? Kumpi sä oot? Mä oon ylempänä. Kuole! Oli pakko puuttua peliin, kun se näytti vittu vaan hirviöltä tuo fight. Mä oon pihalla. Nyt nää. Kun juoksee. Se tuli varmaan BTRstä. Tuli sisään. Jäi. Antenni alla.
Saanko mä ampua se? Saat. Mä oon valmiina, jos se tai no, niin. NYT. Jäikö? Joo, Ais jääjä. jäi. Tuo nyt salaus päälle. Noniin. Shit, fuck. Oi, oi! Oi, oi! Hoho! Fuck you, you fuck! No niin, räjähtää. Markkeri on kiinni vielä. Musta kyllä tuntuu, että täällä ei oo ketään. Eli ne on laittanut vaan tota ovia kiinni. Mä työstän tää isoa tilaa eteenpäin. Joo. Oho, mun piti ei siellä oo ketään. Koitikko jiglee? Ehkä. Kuulostaa Niin. ihan varmalta. Tuolla oli vittu survival reitti, oli kaksi. Mulla on jämmät. Sä tapoit se. Oikeesti. Joo, toinen. Ton ove. Tuolla free jämmäs. Se on hengissä. Niin jo. Ei, siinä Liikkuu. ovees. Joo, mä tiedän. Jäi. Jäi. Siis... Niin räjähtää. Mikä räjähtää? Paska perseestä. Mun pitää hiilata. Eikö siis... Niin. Mä menen toiselle puolelle taas heti. Niin riireet. Kun sä mahut työstään saatana, kun joku Mä ei. menen riireemään tähän näin. Joka kerta kun me ollaan tästäkin niin menty tuossa aikaisemmin, niin on tullut ihan vastaan. Do you speak English? Are you London speak? Mitä vittua? Ei ничего не Sun kypärästä. Loppunaatit. Näitä Kummassa se naatisi. on markkelissä vaan sillä käytävässä? Markkeri. Näitä naatisi. Ensin. Jäi ovelle se naatti. Vittu vähän paskaa. Nyt se vittu jää. Noniin. Nauha on päällä. Mene! Jäi. Noin. Ei vittu. Vittu tätä Se pommilla. pitikö olla combat-kamera? Vittu tekis mieli mennä. Anna mennä. Tässä vasemmalla joku. Jäi. Jää. Mä pistän naati, jos sulla on poikaystävä. Tuu vaan. Ekana, vittu. Jäi toinen. Eikö eri ambulanssia, niin siinä on aika monta spawnin mahdollisuutta. Onko se niinku hard spammi, että joka kerta se spawnaa? On joo. Onkas se, kun se on Joo. taas kiiteen. Mä jäin. Mä jäin. Mäkin. En mä kahtonut niin pitkälle.